kierroksen jälkeen kilpailua. Sitten Kristalla Vuua siinä hinnalla pääsee täyteen vauhtiin. Riittäkö Kemppisen loppuvetto maaliin asti? Kilpula menee heittäytymiseen. Kävikö niin, että Imani Lansikoe tuli sittenkin ohi Kemppisen? Voittoaika 11.40 ja toinen hyvä veto HIFK Free Eatersin Lotta Kemppiseltä tänään. Halli E2. Lansikoe on ykkönen, pienen vasta tuulee vettiin. Voittoaika 11.40. Kemppinen jää sadasosan. Victoria Fontana, joka voitti alkuerässä, nyt kolmas 11.46. Suomalaisista Amina Kortemaa 11.6.